on kahdenlaisia ihmisiä, isä. Ne, joilla on Bebotit, ja ne, joilla ei. Hei, tyypit! Ai, anteeksi, joudun kuvaan. Ai, mulla on filteri. Iskä, sä hankit sen! No. Roni tehtiin luomaan yhteyksiä. Hei, Barney, minä olen paras ystävä paketista. Mutta jokin... Yhdistä. On jäänyt pois verkosta. Barney, sun botti on niinku tosi outo. No niin, Roni, sultahan puuttuu koodia. Aro! Sun pitää tietää kaikki musta. Hiukset, ruskeat, pituus, 1,50 m. Olisit 1,80 m, silloin yltäisit ylemmäs. Hei. Ystävien hankkiminen on sen työ. Kaveripyyntö. Jos ei pysty siihen, se on niinku ihan turha. Minulta puuttuu turvajutut ja kaikki. Eti se koodi. Avattu. Tää pitää selvittää. Ai meinaat sä? Etsikää se botti! Mä en luovu susta. Ne lähettää sut murskaimeen. Mennään murskaimeen yhdessä. Ei! Murskaus ei oo hauska! Tutustu ystävyyteen. Vauhtia! Onnistuu! Jolla on oma koodinsa. Onko meillä nyt hauskaa? Koeta käynnistää se uudestaan. Roni on rikki. Tulossa elokuvateattereihin.